Vittu mitä yleisöä. Saatana. Ei pitänyt kehu etukäteen. Niin, näin on. Ai mitä? Sanot kuule mulle Raimo, että onko sä saanut sen passos jo vireeseen? Passo on vireessä, mutta mittarilla heitetään vesilintua huopi. Siis nekö ei toiminut? Ei kun se sippas heti tuohon. Onko siinä vanha? Näitä sattuu. Ei välitetä näin. No joo, tuota niin, Sakari. Niin, kerro. Mikäs tuota niin... Kiitoksia.